24. Joo. Terve taas täällä katsojani. No niin, nyt menemme katsomaan, onko salaperäisestä paikasta vitunmoista zombeja paikka. Ei. Mutta ilmeisesti ei, koska säteily on teurastanut joka ikisen muun eloon jääneen. Täällä on liukasta. Säteily alkoi siis täältä jostain. Katsomme, onko se totta vaiko eikö. Joten sanonkin vähäksi aikaa. Moikka! Tulen toisesta päästä ulos, jos tulen. Ei perkele. Tulin toisesta päästä ulos, mutta pois pääsy mahdollisuudet ovat vähän kosteisia. No, tulen toisesta päästä. Täällä ei ollut. Katsotaan toinen. Zombie-auto. Holy. Siinä olevat kyydissä. Zombie akka. Ja meidän tulee kai pian lopettaa. Mutta tämä on täpö täynnä. Sinne ei mahdu edes erkki. No, tarkistukset riittävät siihen, että ei ole olemassa mitään paskasäteilyä.